Mä olin 22-vuotias, kun sain tietää, että sairastan akuuttia promyeloista leukemiaa. Ei voi tietää, montako tuntia on vai onko enemmän aikaa jäljellä. Ja se oli tosi tärkeää, että tuli niitä semmoisia ihan tavallisia puheluita siitä, että ei hitto, se oli ärsyttävää tänään, että me tehtiin sitä tosi tyhmää treeniä. Ja joo, että ei se väänsi nilkkaansa, että se ehkä pääse peliin huomenna. Ja sitten se, että vaikka mä oon siinä kortisonin turvotuksissa, niin semmoinen niin kuin kalju marsu. Ja tilanne ei ole kauhean hyvä, mä oon harmaa ja niin kuin, ei tiedä, onko ensi viikko olemassa. Mutta sitten me puhutaan niistä jutuista, mitkä on mulle tärkeitä ja me jauhetaan sitä joukkueasiaa.